Joutomunamies tavoittelee piirin mestaruutta. Vaikka on ihan kyrpäjätkä, reuhottaa pääsevänsä pitkälle, ihan väsynyt pätkä. Saavuttaakseen jotain suurta täytyy kunnassa tehdä muutakin kuin kehua itseään. Sitä tiennyt joutomunamies ei, miksi naiset hänen tuhoon vei. Pusseissa on enää lainasatanen, kenen on, hän muista ei. Erorahoja kenties, joilla kilpailullisenssit lunastettiin ja kuntalaiset häpeällä pieksettiin. Onnea kaikille piirin mestareille, paitsi joutomunamiehelle, joka jouti häpeään, eikä päässyt kunnallisvaaleista läpi kunnanvaltuustoon ja päätyi hirteen. Urheilu, uskonto ja politiikka eivät kuulu kilpailutoimintaan. Vaikka yleisesti luullaan ja väärin kuullaan, että joutomunamies olisikin voittanut piirin mestaruuskilpailut ja päässyt valtaan. Ja ihan kunnanjohtajaksi, maaherraksi tai kamreeriksi. Kapteeniksi tai ihan joksikin, jota kiinnostaa seksikin. Mutta sitä saa vain se, joka pääsee piirin mestariksi.